Istuttiin kaverin kanssa saunan lauteella ja mietittiin, mitä tehtäisiin yhdessä. Siitä se sit läks. Ajatus traktoriklubin perustamisesta. Ja niin syntyi Karelia Tractors. Karelia Tractors on traktoriharrastajien klubi, jonka ajatuksena on traktoriperinteen vaaliminen. Vuosittainen päätapahtuma on Rautjärven aseman seudulla järjestettävä traktorimarssi. Karelia Tractorsin ja traktorimiesten puolesta sekä naisten puolesta toivotan kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tänne Rautjärven aseman seudulle. Hyvä katsoa iloisia naamoja ja kaikki peukuttaa. Ja positiivisesti yllätti tämä tapahtuma ja nyt tämä on vielä hienompi kuin viimeksi. Tämä on oikein hieno tapahtuma. Arvoin täällä pitää tapahtua. Kyllä tulee sydänkohtaus, kun oli pakahtua onnesta. Karelia Tractors osallistuu myös moniin muihinkin tapahtumiin. Klubi vaikuttaa pääosin Etelä-Karjalan alueella, mutta kaukaisimmat jäsenet ovat Ruotsista saakka. Kaikki traktoriharrastajat ovat tervetulleita, olit sitten Suomesta tai mistä päin maailmaa tahansa. klubin pääsyvaatimuksena ei ole mitään muuta kuin, että omistaa traktoria. Jos ensi vuonna on, niin tuutte koulussa. No aivan varmasti. Mitäs me keksittäisiin ensi vuodeksi? Jotta ihan kiva näin. Tässäkin hymyilee. Niin. All right. Hyvä. Moi moi. Hei, vähän startilla aloitetaan. No niin. Anta kytkin tällä.